Outright ja tervetuloa taas. Täällä ollaan City Skylinesin parissa vieläkin. Ja tälleen. Joo, lainataan tätä asuinaluetta tästä näin vähän. Pistetään siihen tietä vähän lisää. Siinä on tommossa 4-kaistasta. Tunnetaan tonne. 1 tonne. Jep, toho. Pitäisikö vetää tälleen? Ei pitäis. Pitää tämmösiä tylsiä tällaisia. Onks tossa meni yhden liikaa tonne? No ehkä tosta noin. Noin. Sitten ottaa noin. Muuttaa tuot pois ja väännetään sinne vähän taloa. Tulee ihan helvetisti. Sitten katsotaan meneekö sitten vettä. Ei mene. Tosta noin ja sit sähkö me saadaan tosta. Tuosta noin. Mitäs noin kaikki tommoset palvelut täällä on tuolla? Joo, hyvä. Siellä on myös hautausmaa tossa noin ja sit on... Mikä helvetti toi? Niin se on tommonen puisto. Voitko sitä muuta puistoa lisätä? Olisiko jossain semmonen kiva kohta, missä on semmonen ison puisto? Tonne. Tähän iso. Missä tämmönen iso on? Tossa. Eiku mikä tää? Hetkinen. Tämmönen. Saanko mä tohon tommoset isoa tiet sit tonne taakse? No ei sen kyllä haette, jos siihen ei mene semmoset isoa. Meneekö sit semmonen tämmönen pienempi? Joo. Ah hitto, mut toi nyt kusee tolleen. No tehdään näin. Sit tohon voidaan tehdä jotain putiikkeen. Tuossa pikkukauppaa. Jep. Noin. Se mut tarvii sähköä. Vissi vettäkin, mut se on molempi. Noin, nehän tykkäsit. Sitten me tarvitaan tämmöstä. Jysätellään tohon vähän. Hitto, mä en kyllä haluaisi tohon tähän risteyksiä enempää. No tehdään muutama. Hitto, pitäis mun tehdä tämmösiä siinä oikeesti? Tehdään pari tollasta. Noin. Tuleeko sinne vedet? Noin, ei saa vettä tuolta. Nyt ne saa. Paljon meillä on tohon vielä? No ei, 3000 asukasta vielä. Niin homma rupeaa toimii. Mitäs nää roskat täällä? Tuo on tyhjä, hyvä. Se voidaan pistää päälle. Tuodaan toi tyhjentää tosta. Onks näistä kapasiteettia? Johan näissä ihan helvetisti. Me voitais melkein pistää tääkin tosta saman tien mennä tyhjäksi. Toivottavasti minun pitää tyhjennä tänne sitten. Niin. Tai noita noin. Ei, no mitä sinne tyhjennä, hyvä. Noin! Paljon tänne mahtuu vielä? 72. Jos mä pistän tän tyhjentämään, niin hakeeks noin enää roskaa siinä aikana? Siinä aikana. No en tiedä, katsotaan. Kun noin nyt näyttäis vetämään tosta mun rundia vaan. Sieltä tuli noin muut, katsotaan lähteeks yksikään tonne. Kyllä se menee. Paitsi noin varmaan tuli noista muista landfilleistä tuoman kamaa. No kyllä noin tuot vielä. Antaa niitä tyhjentää siinä vähän aikaa. Mites tää on tää 6%? Alright. Me tarvitaan lisää asuinaluetta. Vähän kommersiaalia. Ois tämmöset iso jonnekin.
Mihin tähän? Voisi jatkaa tota tietä tosta noin vähän. Toho. Mun vähän häiritsee, kun toi jää tollanen. Mä nostan siihen saatanan pikku plänteitä. Tehdään tollanen. Oh, tommonen vino toi tie, miksi? Noni. Jysätään katos. Tohon tolleen. Ne saa vettäkin ja kaikkea. Sitten tohonkin voitais tehdä jotain. Tehdään siihen tollasta asutusta. Joka tohonkin. Se on kiva pläntti. Joo, katsotaan mitä tässä tulee. Mitä siitä tulloo? Paljon olette tyhjentänyt? 56 prässää. Oh yeah! Mitäs täällä? Siellä on aika hyvännäköistä kämppää. Pitäisikö tuonne tähän vähän puistoa taas jonnekin? Tuommoinen plaza. Olisiko tämmönen? Tossa on yksi puisto. Jos tekis tota... johonkin tänne näin. Tänne talojen keskelle, joo. Onko semmonen pikkunen joku tämmönen, mikä veisi vain kaksi taloa? Hups! Se meni ihan hullun paikkaan. Voiko sit siirtää tonne päin? Kyllä pystyy. Sitten mä haluan tohon. Noin. Näin. Yes. Rupesin päivittää. Kyllä vähän. Kyllähän ne vähän päivittelee. Saadaanko mitään siistejä tommosia? Statue of Shopping. Johonkin voisi tehdä semmonen tota... Shopping Centerin taas. Mitäs nää on? Expo Center. High Interest Tower. Sitten on toi stadium tossa noin. Tuolla on tulipalo. Antaa olla. Pitäisikö tohon tähän vähän lisää tollasta? Tehdään tota... tuohon. Tuollain. Sitten mä en halua tommoista ton mutkaa siihen. Noin. Tungetaan sinne. Aha, siihen on tullut hyvän näköinen mesta. Siellä on vettä ja kaikkea muut siistiä. Riittääks tänne työntekijät? Riittääks tänne työntekijät? Riittää. No tuolla on vähän. Itketään. Siellä itketään, kuulkaa. Mitäs täällä on asiat? Ihan hyvin. Pitäisikö tää tehdä semmonen jännä juttu? Kattokas tää. Onks nyt päivitetty mus? En mä tiedä. Vai pitäis mun Dishonored se kai pistää tuolla? Vissiin. Hehe, sori! Sinne lähti tää kämpätä. Tulee tämmöstä hullua kämppää tilalle. Miinus 180 asukasta. Katsotaan paljon tulee tilalle. Se kyllä generoi sitä liikennettä sit vähän enemmän toi noin. Hei, onks täällä puolella muuten tämmösiä? Onhan tossa toi, just joo. Hyvä juttu, oli se. Vettä riittää, sähköä riittää.
Vettä kyllä voisi tehdä lisää vähän tonne. Tänne näin. Siihen. Sitten yksi tommonen. Tuohon. Tarvitaan putki tohon. Toi yhdistyi siihen. Hyvä. Toi on kyllä helvetin, kun tää tuolla toi treatment plantti tosta noin. Saadaan noin pois tosta ja saadaan tää saatanan paskalla pois tuolta. Oh jees. Joo, mitä sitten? Tarvitaan asuinaluetta ja industriaa. Voi hitto, tuo on meille lentokone. Pitäisikö tänne tähän vähän? Tuohon tuommoinen plantti. Mitä siinä, että... Aha. Tää tollanen. Onks siinä vettä? Oh. Mites meidän bussilinja toimii? Tuolla on pari. Tänne voisi tehdä yhden linjan. Tossa on tuommoinen himmeä linja. 378 matkustajaa. Mikä ei kovin paljon. Jep, jep. Tuolla ei paljon liikenne näy. Hmm. Katsotaas toi. Saadaanko me botskeja vielä? Train station saadaan. Paljon sitä botski tarvii? 2800. Eiku 28000 siis. 2800, joo. Onks me tää missään train stationi? Tai noita niinku juna juttuja. Tuolla on. Onks meidän alueella? No en tiedä, kun menee vähän heikosti noin alueen rajat tossa. No tossahan on mennä. Joo, ei oo. Lähin on. Tossa. Tai tossa siis. Sekin on vaan, jos ne tekee sen kargoterminaalin, niin se tuo ihan helvetisti liikennettä. Sekin pitäisi suunnitella silleen järkevästi. Aha, täällä rupee... Talot. Two for your services. Mitä sä haluut? Minkälaisia servisejä? Haluut sä niinku tommoset jotain... Pikkukauppaa sinne? Tehdään joku pikkukauppa sinne. Hmm. Revitään tosta. Vähän ylöspäin. Tosta noi. Mitä nää vaan käytetään? En tiedä. Kattokaa, tähän tulee tämmönen. Tehdään tänne muuten palolaitos myös. Jos ne tykkäis siitä. Tuohon. Vaikka poliisilaitoskin. Paljon se muuten on upkeepia? 450. Joku 80. Okei. Okay. Ne tarvii vettä näköjään. Noin. Saanko mä tosta tie? Heti rupes toimii tää homma. Oh yeah! Kuis paljon tätä tyhjentänyt niitä? 33%, mitäs täällä? 20% toi voidaan ottaa pois.
Paljon täällä on tavaraa? 41. Ottaa nää kaikki pois, ne on varmaan hyvä. Mitähän jos mä en tota tekis ollenkaan landfilliä? Ja tekisin vaan näitä näin. Tässä kyllä ihan hillitön toi upkeep viikossa, mutta... En tiiä. Katotaas tuot... Mistä on traffic tossa? Onks tää mitään semmosia hirveet kohtia? No tossa on toi, johon punaista. Täällä on suuri ruuhka tossa noin. Ei oo mitään ihan hirveet vielä. Tossa kai haittaa, kun tossa ei oo mitään liikennevaloja, niin... Siihen ei tuu ruuhkia. Tuolla on toi yksi kohta, missä on liikennevalot, mutta se ei nyt ole mikään hirveä ongelma. Tässä on ehkä suurin ongelma, tämä näin. Tässä ei ole mitään ongelmaa, koska se vetää hyvin. Siellä vaan on liikennettä paljon. Ah, tuolla on tommonen pikkunen. Tälle voisi tehdä jotain. En kyllä tiedä mitä, mutta jotain. Sitten ehkä tähän näin. Voisi tehdä jonkun ratkaisun kanssa. Muuten näyttää aika hyvältä toi liikenne tässä. Joo, toi on ehkä pahin ongelma kohta tämä tässä. Tohon jos tekis liikenneympyrän. Joo. Siitä lähtis vähän tosta ruuhkaan, niin pääsis vähän nopeammin tonne. Sitten tähän näin pitäisi tehdä jotain. Itse asiassa ton voisi tosta siirtää. Jonnekin tänne näin, niin sit lähtee toi risteys pois. Joo, tehdään se nyt saman tien. Ne on vähän tyhmässä paikkaa toi, kun tohon tullut mun hirveä säätö tähän näin. Otetaan tosta. Firehouse. Sitten siirtää se jonkin tonne. Esimerkiksi tänne. Oho. Sitten me saadaan toi helvettiin. Noin. Tarvitaanko mut tuota sähköä tohon? Pistää varmuuden vuoksi tohon noin. Paitsi tää snappäilee taas ihan perkeleesti. No katsotaan lähteekö sun sit sähköt. Miksi tossa lähti sähköt? Miksi tästä lähti sähkö? Häh? Voisiko joku kertoa? What? Nyt on erikoinen. Mikä on tää läppä? Eiku niin, ei tonne tuu mistään sähköt tohon noin. Aivan, se on tommonen läppä. Mehän voidaan ottaa sit tosta... Oh shit, katsokaa mikä miinus tuolla. Missä mun sähköpiuhut tossa? Noin! Joo, siis tosiaan se ei mennyt tuolta. Oh fuck. Nyt äkkiä sähköt päälle. Kiitos. Ja hommat toimii taas. Huh! Meidän tulla katastrofa. Saman tien hirveä kapina tulee. Joo. Okei, nyt. Se on vähän parempi toi. Siinä on tollanen. Sitten tohon vielä se joku liikenneympyrä. Hässäkkä. Mahtuisiko siihen minkälainen liikenneympyrä? Ei se iso kyllä, ei mun millään. Mitäs tuolla pieni? Pieni kyllä mahtuu. Mutta onko siinä mitään hyötyä? Se jos päivittää... Tekee tommosia pienesiä päivittää sen moottoritieks. Kokeillaan. Revitäis tosta noin tietä pakki. Saanko mä sen tohon? Ehkä sen haluun niinku johonkin. Ehkä tohon. Joo. Sitten.
sitten. On tuo toi moottoritie. Noin. Sitten revittää tosta pois. Sitten me yhdistetään toi tie tohon noin. Ai mut hitto, katsotaas. Todettu kuuskaistasta. Mitä tää tykkää tosta? Sehän tykkää sit. Sitten me heitään tohon toi. Aha, siihen heitää tommonen mage. Tommonen noin. Tosi ihanan näköinen. Oh. Tästä vois melkein vetä sitten tien tänne. Tohon saada sitten rakennettu jotain, jos halutaan. Katsotaan mitä täytyy sanoa. Itse asiassa toi risteys pitäisi saada pois tosta. Niinku tämä. Fui helvetis, mä saan sen pois siitä. En mä tiedä. No joo, onpa se nyt tämmönen tosi hyvän näköinen liikenneympyrä. Yeah. Sitten saatiin vähän aluetta lisää. Siihen voidaan rakentaa jotain. Siihen on nyt taattunut yhtään mitään. Pitäis tehdä tota. Joo. Se olisi pitänyt toi risteys tossa saada jotenkin pois. Sen risteyksen tila, että toi liikenneympyrä. Katsotaas mitä tää sanoo nyt. Ei se ihan niin punaisen enää oo. Nyt tossa on tommonen hirveä. Ja täällä on kyllä... Nyt siellä on aika paljon liikennettä tässä näin. Hmm. Okei. Mietit, että... Olisiko auttanut, jos tosta olisi vetänyt tota yksi suuntaan sen tohon noin? Eihän se varmaan mitään auta, kun siihen tulisi vissiin liikennevalot tohon. Siis jos mä teen rampi tähän. Siihen tulee valot tohon noin. Ja sehän nyt ei yhtään hyvä juttu. Ui, Big City. Saatiin toi saatana treatment plantti. Näppärä. Sitten hirveet hillot sieltä jo myös. Paitsi jos mä vedän ton rampin tossa suoraan tähän risteykseen, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tuleeko siihen sit hirveet ruuhat tohon risteykseen? Edetäis jos on tosta. Mutta en pysty tuota. Näin kauan. Hihi. Tsekataan mitä tapahtuu. Kyllä vähän kamaa tulee tonne. Se vaan nyt siihen tulee sit hirveet ruuhkat tohon kohtaan. Tähän joku liikenneympyrä hässäkkäs kans kova. No joo, katsotaan. Tähän toi tota... Water treatment plant. Paljon sitä treattaa? Aika paljon. Tunnetaan sitä on.
johonkin tuohon. Noin. Yhdistetään se tohon noin. Paljon siitä tulee tota. Voinko mä nyt heittää näitä persiä sen? Joo, joo. Oh shit! Oh shit! Vesi loppuu. Lähtikö mut taas sähköt pois? Joo. Toi ehkä pitäis pistää jostain muualta tulee toi sähkö tonne myös. Napataan se. Tuolta. Noin! Do not panic. Kaikki on kunnossa taas. Toivottavasti. Juu, huh. Mitäs toinen tohon? Muodattaa nää pois. Toivottavasti. I hope so. Mitäs se sano? Treatment. Miksi on vähän? Eikö se nyt molemmat käytös? What the fuck, man? Mitä se näytti? Okei, no pitää sitä neljäs vielä. Tai se kolmas. Mihin mä teen se D:n? Mä sen tein tohon sit. Tehdään se tohon. Dotti! Nyt pitäis riittää, kyllä. Erittäin hyvä. Lähtee toi shaitti vuonna tossa pois. Otta raitti! Mitäs tää? Mitä tää valitaan? Ei tarpeeksi customereja. Selvä juttu. Kuinka monta asukasta yksi tämmönen palvelee? En tiedä. Mut joo, hei, voit sitten tätä taas tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan. Helkuttiin tähän. Tohon pitää tehdä ratkaisu. Toi on yhtä hyvä, tossa on hirveet ruuhkat. Tossakin on pientä ruuhka, mutta se haittaa. Antaa olla. Toi liikenneympärä ei varmaan auttunut ihan hirveesti. Joo. Toimisiko on tossa silta? Tekis tosta sillan tosta tolleen. Sitten tekis siitä ramppeja ylös ja alas. En tiedä. Katsotaan. Katsotaan mitä tehdään silleen. Juu. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavalla kerralla. Onks mun muuten tyhjentämässä nää vielä mestoja? Kun niin jo ei oo. Ei oo. Joo. Hei. Nähdään next time tolleen. Moro, moro vaan ja näkemiin.